Ope. Niin, Tomi kiusasi Eliasta välkällä. Jaahas, hyvä kun kerroit. No mutta minä kerron oman tarinani. Vuonna 2001 olin kuudennella luokalla ja minua kiusattiin nimeni takia. Moi Pili, mites tää leijaa, kun tää jos on tullut ylhäälläpäin? Voisko tulla teidän kokeinoa? Et, koska mua pelottaa, että se leijuu just liian korkealle. Hei, mitä sä peittelet? Tuu tähän. Mitä sulle tapahtuu? Mä kaivan pyörällä. Mutta onneksi Amanda, Leevi ja Elli puolustivat minua. Ei Pilviä saa kiusata. Niin, lopettakaa. Toi on hauskaa. Neljä plus! Pikku Pilvi näistä siinä. Mitä tää tapahtuu? No ei ainoastaan mitään sinulle. Olen teidän tosiaan. Okei, eli huomenna kello 13. No, onko se kiusaaminen ollut fyysistä vai henkistä? No, molempia. No, onko se kertonut muille aikuisille, mutta suojelit? No, olen vihainen, mutta ei nousta. Sen jälkeen kuulimme kaikki porukassa ja olimme kavereita kaikkien kanssa. Opettajakin pyysi anteeksi, ettei uskonut minua. Silloin päätin opiskella opettajaksi ja puuttua kiusaamiseen, jos kuulin siitä.